No niin, ja tervetuloa tänne Amnesian mahtavaan maailmaan pitkästä aikaa. Hei, tiedättekö te tälleen pikkasen? Tää on tullut uusi tämmönen menuscreen-kuva. Aika mahtava. Ei se voi mitään. En tiedä. Miten se voiskaan, mutta... en tiedä. Mennään custom storylla. Mulla on täällä uusi customi. Se Key to Freedomi... jotain siellä kävi, en muista mitä. Tais mennä hermot vaan siihen räätin pankki eilen tossa toissa vuonna. Joo, mennään näin. Eli collapsing cosmos, the silver key. Turn off lights, put on headphones and enjoy the game. Minä en tee mitään. Juomaan tollasta. My name is Vilina Martyr Krater. And I am a dreamer. Dreamer. I spent the nights of my youth working through the timeless ruins of forgotten worlds. Will I forever last that I'm... As I discovered the journal, wonders of the nocturnal journals, my spare time was focused Yota. Yeah. Two minds amongst the brilliance of our time. Nyt on aika hiljaista. Ei oo musiikki eikä mitään. Minä sain kirjeen Filippiltä. Joo. Terve. Mitähän mulle tapahtui pari viikkoa sitten? En tiedä. Lähetit mulle kirjeen, joka on saatana 600 sivua pitkä. Joo, se meni Ugandaan yksin, joo, hyvä juttu. Sun, no, Williami on semmonen kaveri. Egyptin ruini, joo, sieltä tuli varmaan joku muumio. Joo. En saanut kuin 2 kirjettä ukolta. Toinen oli tosi semmonen vihainen kirje. Kysy muuta. Älä, ei, tota, enää potera mua. Okei. Seuraava kirje. Sisäs vaan pari lausetta. Jaksaks. Joo. Yksinäisyydestä tähdistä. Vähän siisti. Avaruudesta tähdetkin on ovat yksin. Joo. Jonathan on hävinnyt. Okei. Joo, voisit lähteä tonne mansioni sille, ei ole mitään ihmeellistä, niin... Okei, mennään juttelemaan Jonathanin kanssa. Ouch. Your lifelong friend, Philip Sunder. Eiku mikään susteri. Hyvä juttu. Hei, täällä on tuommoista juomista. Tämä on tämmöstä. Meitä kuuluu ääniä. Vähän hullua. Sielläkin on. Nyt on joku alkoholisti asia. Mites tää toimintapeli? En oo vähän aikaa pelannut, enpä. Pelasin sitä yhtä kustomustuuri. Stuuri? Tuli silleen ruotsalaisittain. Joo, kustomustuuri nimeltään... Imagine for the Beaks. Tätä. Hei, mä kyllä nyt pistän vähän volumea. Tai sit tommosen niinku... Kyllä te tiedätte. Teki ehkä näitä sitä jotain sieltä niinku silleen kivasti. Alright, avataas ovi. Joo. Okei. Mikä juttu tää on, kun ei kuulu niinku muita musiikkeja? No, heis kahdeta. Juodaan sit tosta vähän tollasta. Ai, hitto, kyllä on hyvä. Ah, mitä me jo kirjoitettiin? Notes. Mitä hitto? Mitä me kirjoitettiin? Mementos. Somewhere in the library. Getting inside is the first thing I should do. No, kun mä jään alle ja sisällä. No, ei se haittaa. What? Mitä tää tapahtuu? Mennäänkö pianon taakse piiloon? En taida mennä. Pysy
Okei. Chopinin Debit Nocture oli joku soittamassa siihen, niin siinä on viulun vingutin. Okei. Viulun vingutin. Oh no. Päässäni alkaa vilisemään. Ikävästi tolle mukavasti. Ja blim blim blom, vaan sullekin. Alright. Tysny. Thank you. Kello oli jotain. Mennäänkö me tänne? Oliko tuolla nyt? Ei. Hei, meillä on lanterni. Täällä on joku sika pistetty tuohon noin pöydällä. Sika on ollut pöydällä pari päivää. Haju on ihan kammottava. Kummottava. Avaudu. Kiitos. Ai vitsi, meidän kamera on aika mukava. Mukava valonen. Kohta hyökkää kimppu. Pistäkö tasku? Pistettiin. Laddu taskuu. Kiipeämme takaisin yläkertaan, mitä täältä löytyy. Okei, toi on tutkittu. Mennään tänne. Älä? Ei oo ketään siellä. Hetkinen. Tää on noin. Lower floor. Siellä oli library. Jos tutkitaan tähän tekemään mestoa, siellä olisi muuten ristei kaksi kappaletta. Joku hirveä lappu, kun 6 tuntia intellä sitä, niin... Pistetään tonnekin tolleen. Se on kiva asia. Nyt jäi tiimuja ihan täytä. Ei haittaa. Mitäs me lukee? I am finally home again. Okidoki. 1848 vuosi tällä hetkellä. Vanhoja relikkejä Kairosta, okei. Minäpä en syönyt tänään. Minäpä nyt vähän juon. Ai hetto. Hei, mitä hittoa? Päästi myös vähän. Ai, päästä sinne. Mennäänkö yläkertaan sitten kohti hyökkää kuin kimppu? Tulee ikkunasti ne. Hello? Mä oon tossa päästä vielä ylös, enemmän. Mitäs meillä olisi täällä? Ui hitto, kohta räjähtää ovi. Mä oon niin varma. Niin kuin halusin jonkun lanterni. Täälläkin on lappu. Olin nukkumassa ja sitten kuului ääniä. Okei, mun pitää kirjoittaa ylös ennen kuin mä unohdan sen. Mitä sä kirjoittelet? Joku hieno uni. Okei. Yeah. Okei, kaksoset syntyivät, toinen kupsati. Tämä selvä. Onks meitä tää mitä? On me joku kirja ja joku tommonen sänky jossana. Onko kukaan kotona? Ei ollut kukaan siellä. Shh. Löysin oven. It's too strong for my fingers. Okra. Kyllä mäkin niinku sormilla vetäisin sille vähän tommosia lautoja irti. Hiplaisi vähän, kutittelisi. Kyllä. Mennään tänne. Täällä on joku juttu. Voi ei, vähän jännitti. Meni rikki. Mikä nää? On pullo. Joku lappu sieltä löytyi. Hei! Mene kiinni! Oh fuck. Äkkiä kiinni tommoset laatikot.
käytiin koko yön tutkiessa niitä minun laatikoita, eikö laattoja. En saanut mitään selville, mutta sen tiedän, että ne on erittäin arvokkaita. Älä anna mitään taputa niin. Tää on tähän semmoista ilunkin varmaan. No, täällä on joku huone. Siinä on laatta. Iklei tablet. Kaveritin hieroma klyyfejä. Mikä siellä on katossa? Ei pysty ottaa sitä. No en mistä haluaisikaan. Jätä tämmönen huone. No mennään pois. Pääskö myy yläkertaan? Upper floor. Ihan jees. Juu. Ihan jees. Mitäs sit tapahtuu? Tää vähän suhisee äänet. Ihan hyvä. Mitäs kirjoitte? It might be dangerous. Palutrade? Okei. Okay. Nyt tuli kyllä ihan uusi sana. Some rope or a ladder to help me out. No mulla on laattu taskus. Mitä? Aha, mitä sä kirjoit taas? Okei. Okay. Kirjahylly on upper library floorissa. Siellä yrittää tukkia meidän menomesta. Siellä on hirveet menoa. Teknobileet, reivit menee sen. Joo. 5-inch long box. Okei, mitähän sieltä löytyy? Metal key. 3 millisekuntissa. Siis niinku 3 inchiä. Eikä tuuma. Ai ai. Kun avasin sen laatikon, luulin, että kuulin jotain kuiskausta parin sekunnin ajan. Okei. Tämä on selkeä. Turha mennä laatikot tutki, kun niissä kuskaa koskaan mitään tässä näin. Siellä on joku tämmönen korkki. Mä otan sen mukaan. Joo. Mihinkä mun pitää ne laddut pistää? En tiiä. Mites tää toimi tuon tabi tosta noin? Sale tähän näin. Joo, mitäs hittoa sit tapahtuu? How do I use them? Hui helvetti. Joo. Sitten. Mites sit tapahtuu? Pitäis mun hyppää tonne alas? Se voi sattua. No, hypätä. Hähää! Ei tuntunut missään. Tuleeko tässä mörköä koskaan? Nyt se lataa sieltä. En tiedä mitä. Ja mitä sit on täällä? Siinä on ovi. Onks tää jotain? Joo. Joku suhisee. Nyt on pimeet, saatana. Ei hitto. Minä nyt. Pois eestä. Täällä on sala jotain. Kynttilä. Hei, Juha hyppäs. Ah, sielläkin on kuovi ehkä. En tiedä, kun niin pimeätä. Niin, onko tuossa barrikadiovi? En tiiä. Ei oo. Mitä hittoa? Minun pitää varmaan vähän säätää tätä kameraa. En kyllä jaksa nyt. No terve. Jänskättää pänskättää. Hitto, mä kyllä säädän nyt. Mitä tosta tapahtuu? No niin. Varikokäynti. Oh jee, no ei se paljon auttanut, kun tää vetää nyt kaikki ihan periselleen tää peli. Tossa on joku tommonen kiva juttu. Jos se toimii. Toimi se.
Ei toista ole enemmänkin, en rupea itkeä. Joo. Selvä juttu. Mitäs sitten? Ihme kustami, no huhu. Mennään johonkin. Koputi kop. No lähdetään menemään. Mikä se oli? En tiiä. Moro! Mennään. No ei mennä. Ei me täältäkään päästä enää mihinkään. Cool fucking beans. Käydä sitten tutkii sen huone vielä uudestaan. Kuus pitkään 16 sekuntia ollaan nautettu. Onkaan näissä hyllyissä joku kirja kanssa. Tossa! Mahtavaa. Onneksi näissä on vissiin mitään semmoista hirveätä aikarajaa. Ah joo, mitenköhän tää toimii? Matchbook. Okei. Okay. Mun pitää lähteä pois täältä ja tutkin ne yläkerran huonetta suudesta. Sepä siistiä. Päästäkö tästä? No ei päästä, no vähän siistiä. Eikö se oli siellä yhdessä huoneessa yks meistä ehkä missä? Mikä huone se oli? Siellä oli se puukkeis. Muita. Niin täällä näekä. Älä? Missä helvetissä nyt oli? Eikö mä tähän? What the fuck? Alright. Miks tosta on kynttilä? No en mä siihen haluiskaan enää päälle. Hui! Hui! Noni. No ei ees mennä mihinkään. Mä niin haluaisin tuonne ylös. No, go go go. Hyppää siihen, sitten siihen, kynttilä päälle. Tähän näin, näin kiva. Noni. Tonne ei päästä, mä menen tänne. No en näköjään mene. Voi helvetti. No menen sitten tänne näin. Tää on tabletteja. Meni kuin iPadit. Ihan paskana. Mikä siellä kiiluu? Mä oon siellä kyttua. Olis ihan siistiä, jos näkis jotain. Aha, täällä on kuin lappuja. In silver key. Avaimesta tulee ääniä. Okei. Okay. Tää on hirveitä asioita kuiskailla toi avain tolle hukkalille. The key and its secrets are mine. Mine only. My precious. Selvä.
No joo. Tämä selvä. Mikäs sit mennään? No varmaan tänne. Se on avain, jossa on joku juttu, mitä se pystyy lukkoon. Mutta käykö tämä avain lukkoon? Kyllä kävi. Löytin sitä Egyptistä tuon homeen käy. Okay. Tai jotain semmoista, en mä tiedä. No, tää on helvetin hieno mielestä. Mitä? Tuolla me oltiin just. Tämä selvä. Päästäkö nyt sen yhteen oveen? Käydä kattoo. Ouch. Kuolemme melkein kuittasi. Kokeillaan tähän oveen. Ai, kokeillaan, no niin. The fuck? Silmä! Niinku mitä ihmettä? Mennään takaisin ylös. Käydä tänne. Eiku hä? Eiku tonne. Mitä hittoa? Joo, näin. Tänne päin. 22 minuuttia sekot. Ai niin, tässä päästään oikealle. Mitä täällä on? Siinä opi. Joo. Then what happens? Siinä on valoa. Reikä katossa. Ihan paskana kaikki talot. Jaa, mitähän siitä pitäis tehdä? Pitääkö pistää ikkuna paskaksi ja lähteä karkuun? Ottaa kypärä tosta mukaan. Ei, oteta näköjään. Joku koputti. Näkyykö noitten päälle ottaa? Ei näy. Koputti, koputti. Jaa, no se on ihan siisti juttu tämmönen. Onks tää joku salainen juttu? Pitääks mun tehdä joku torni noista itskistä? Ei hittu. Ei hittu, pitääks mun hyppi noiden juttujen päällä tonne noin? Ehe! No, mennään tänne sitten. Kerta ei muuallekaan päästä. Oh, nää meni paskaks. Siellä on omena. Avain. Kirjaston avain. Mitäs tää kertoo? Lukitsin itseni kirjastoon. En kuule muuta kuin kuiskauksia päässäni. Okei. Okay. I will obey. No, sain joku viesti. Mitä? I want to be a key amongst the doors. Haluan olla avain. I am very proud of you, my son. Hyvä juttu. Onkohan tää nyt se jätkä? Minusta tuli avain. Hyvä juttu. Mennään tänne. Täällä on yksi ovi. Varmaan kohta kuolla, kun pitää alas. Ui hitto! Hirveä jätkä tuli se. Joku se hävis. Ei se sulle. Heitä sitä pöydällä. Joku tommoset penkillä. Oh my god. Jyö, joo. Lähti menee.
vedetään juomista. Ai ai ai, kuiva. Hei. Pitääkö vääntää dunkkuveissiin? Oh yeah. Tuleiden. Pihisee siellä vähän. Let's run! Juoksee pois ja sillain. Minä menen tästä ovesta nyt ulos. On ne niin mukavia noin monsterit, kun ne ei osaa mitään siistiä. Noni. Missä me sit ollaan? Me ollaan täällä. Joo. Mihin päästään? Käytiks me täällä? En tiiä. Käytiin. Käytiks me tuon ihan ylään? Joo, me tiiä. Joo, mennään sinne. Niin, siellä sanottiin, että pitää päästä noin upper leveliin. Se loppui. Jees. Noni, nyt päästään tänne. Salaisuuksien kammioon. Hyito. Älä tuu erise. The pain of my son for the glory of the elder ones. Kuulostaa hyvältä. Break the bones and sort of flesh. Alright. What the fucking ass? The hammer breaks teeth and fingers one by one. Selvä juttu. Shreds of his flesh fall to the ground as his tongue is cut out. Ihan rento tämmönen meininki. On tautusta hammeri. Jätkä tulee sieltä, ei perkele. No pysypä siellä niin, et tuu tänne. Meni biiloo. Juu. Mitäs me sitten? No siis öhise. It might become handy anytime. Mitäs mun pasotte tuota turpaa toukkaan? Vähän hengitysvaikeuksia tuossa selkeästi. Helvettiks hengität siellä? Pitäis koittaa pasottaa turpaa. Hei, Tyleinen! Kopoti, kopoti! Ei ollut hammer time vielä. Carry on my wayward son. The weapons when you are done. Are you still here? Kuku. Ei joo. Streifatti. Ja mitä hittoa? Tuossa joku juttu. Itse se paket. Ai niin joo, siellä olisi yksi juttu. Mitenkään tossakin olisi niinku päässyt hengissä. Missä oli se ovi? Missä oli laudat? Se oli jossain. Mennään tänne. Oh yeah! Mikä tää porisee? Aha! Joo joo. Flood Mansion. Oliko tässä tää? Ah! Tää on tullut palmuja seinälle. The fuck? The fuck? Nice! No mennään tänne, tää on kiva näkymästä. Lähä säikyttele tolle. En mä tiedä, pitääkö tänne mennä vielä, mutta nyt mennään. Joo, hyvä. Näkyy. Mitä?
Mitä helvettiä? What the fuck? Ei päästä tonne enää. Ois vähän siisti mennä sinne. Noin päästiin, piti vaan hyppivää. Olin perkeleen pimeätä. Halo? Olemme luolassa. Oh, täällä on joku lappu. This is my first reward. I know he's trapped inside a metal cell. Oh yes. The Elder Ones. Tästähän tulee jotain mieleen. Selvä. Koskaan kutuluhyökkäjä tulee. Mihin helvettiin me nyt pitää mennä? Mennään tänne. Ei mennä tohon. Äkkiä pois, ettei jäädä jumiin. Mennäänkö tänne? Joo, ei. Mennäänkö veteen? Ei mennä. Ei mennä. Hopla! The fuck? Pitääkö mennä tänne päin? Mun saatana ääs. Vittu ku hirveesti ääniä. No selvä juttu. En mä haluiskaan mennä mihinkään. Mennäänkö tänne? Joo. Hyvä kun näki tolleen melkein. Pasanta nää paskaks. En pistäis. The Elder Ones will be on Earth after everything. Hyvä tietää. Mitäs tässä lukee? The Elder Ones came from the stars. Cool beans. Ah, no joo joo. Eiks sanot nyt voi pasauttaa paskaksi? Pimenee silmissä! Mahtavaa. 33 minuuttia. Pitäisikö jättää tähän tämä episode? Ahaa! Olemme elossa. Bonus. Bonus. Hei, mitä hittoa? Hiiriä jumioinkin. Ahaa! Nyt flippaa pää. Hengitetään taas. Missä me ollaan? Cool. Joo, voitais ehkä oikeesti jättää tää tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. Jos tästä seuraavasta tulee sitten semmonen lyhyt, mä kyllä pistän näin yhteen. Mut jos ei tuu, niin en pistä. Hehe. Alright, katsotaan jos seuraavassa tapahtuis vähän enemmän. Alright, ihmetellään silloin lisää näin. Alright, näin siellä päin näin. Moro.